Hei, olen Maria. Olen Jeesuksen ystäviä. Tänään on elämäni paras päivä. En olisi ikinä uskonut, sillä viikko on ollut kauhea. Kaikki alkoi, kun Jeesus viime torstai-iltana söi kanssamme. Hän sanoi, että hän kuolisi pian. Iltaruuan jälkeen menimme puistoon. Jeesus halusi rukoilla ystäviensä kanssa, mutta nämä nukahtivat. Hän sai istua yksin, vaikka pelkäsi kovasti. Vallanpitäjät tuomitsivat Jeesuksen kuolemaan. Hänet ripustettaisiin ristille. Ristin hän joutui ensin kantamaan kaupungin läpi. Jeesus kuoli. Palasimme kotiin ja itkimme yhdessä. Heti kun pystyimme, menimme haudalle huolehtimaan Jeesuksen ruumiista. Me saimmekin jymy-yllätyksen. Jeesus oli elossa. Hän oli voittanut kuoleman. Me riemuitsimme. Tästä kerrotaan kaikissa kirkoissa joka pääsiäinen. Me tiedämme sen, että Jumalan rakkaus voittaa kuoleman.